tykkäsäänkin päähän ampumista. Kopi! Vihainen lapsi tuolla häksis. Mä en... Siis tää on... Vittu, aah! Mä sain tänne pitu granaattia. Se voi kyllä säästääkin. Tai kääntää B:lle silloin. On aikaa. Oi se on... Mä vittu! Oi vittu, sieltä tulee kolme rammelta. Kiva jonoa tulisi. Pampa se on siinä. Ei! Se ei vittu kuollu. Se oli lähinnä. Tuo pampa sun oikealla puolella takana. Älä väistä oikealle sit. Joo. Ei vittu, ne tuli hakee täältä. Oho. Mitä tapahtuu? Vittu. Kantti. Oh, se on se yksi. Häh! Oli just sen tois. Menit siihen mun liekkiin. Mä noin. En. Älä ammusta! En. Mun tällaista. Sama aika kuoli jo pihalle. List, creepy. Coming. Bombing. No, alapimes, ne on yläpimes. What the fuck? Ikkunalla yks. Ikkunalla viime. He's on site. Go rush him. He's alone. Ei oo. Ikkunan ulkopala. Jep. Purkakaa. Purambra. Ai vittu, se meni hyvin. Onko saattaa olla molemmat siellä? Miksi teit sen? Vittu, en mä tiedä, että se osaa AK-lampuun noin tarkasti. Noni, kato. Tän takia, että sä pääsit osoittaa itsesi. Noni. Hyvä. Nyt, nyt sä oot pitää se. Olenko isi, olen osoittanut kykeneväisyyteni jättämään herran Gary Jun. You have proven thousand times worthy. Mun palautuu nekeviä pitää katsoa silleen, että sä et saa päästää siitä liipposimmasta irti. Kyllä mä sen tiedän. Pidät sen vaan pois. Päästythän. Pienimpää. Autolla oli yksi ja yksi osi yläpuolella ja... Joo. Trukki oli yks. Näin! Chattiin vaan viesti, että cheat, cheat. Ai, trukki yks, no. Pelle auto sieltä kolmeen ja saman trukin takaa. Tyt tyt tyt. Ai saatana. Ai se ampus. Joo, se näki. Veikkaan, et siin tynnyreittän takaa sit on. Joo, on. Minä, älä ammu. Oi! Ammu silti, saatan. Molemmat vittu avaa lippaa mua päin. Minä, älä ammu. Lavikka vielä. Saitili. Himmaile. Noi! Vittu mun takana! Pysy piilos, pysy piilos. Sä näet sen defusit kuitenkin, se on pakko mennä feikka. Me katto. Kerkee defu! Et nää. Et nää sitä defu. Oi vittu! Sä näet sen defun siitä, teet niinku... Siis mä ajattelin, että sä näet sen pommin siitä. Mitä voi vittu saatana? Ei ne vaan kuole. Pohjelmake. Semmonen laikka. Joo. Eiks tää kattanut sinne taakse? Ei vissi.
No nyt se flashi sitten se. Nice. Professional CSGO player. Vittu. Kyllä. Olis tähän MMLtä. Kähkipommin Bell. Bell. Mitä nyt se te teki siellä? Ne suuteli. Mitä touhu teki? Ne pois sieltä. Miksi? No perkele. No niin täällä nyt sit on. Bobom. Go go go. Fuck! No! God! Fucking damn it, stairs, my nemesis! Aika kiva tasapeli. Kenellekään ei tullut paha mieli, paitsi mulla vähän. Kiitos. Ei mitään. Mä tarvitsen. Se oli hieno flässi. Näks. Mä harjoitin. Oh. Näin sen napsikaveri. Mäkin olen kyllä. Mäkin kyllä. Vit! Se ei kyllä kompana. Bam. Tuohan tässä on rambo nauko sinne. Siinä on aukki versus mas. Tässä on vielä. Siinä kulmas. Mihin sä meet? Japi. Siinä oli aukki. Missä on aukki? Siinä kurkassa, saatana. Ai tossa saatanassa. Aha. Saatana. No niin. Joku ampuu mua. Pro CS play. Ottaa. No yksi mun takana oli. Hyppääkö tosta? Joo. Vasemmalla siinä. Vasemmalla voi olla. Krymis, krymis, krymis. Kyllä. Just meni sit, joo. Ei se saa sun. Mä pidän tän. Se on pohja. Ai. Mäkin käyn kuolassa. Ikävä kyllä. Vittu, kuka? Saatana vamma. Mut se on tota Stampedissa. Mä kenen vitu palopommi tää oli? Se oli mun. Vittu. Tapoittaks te sen näkevi sieltä saitilti? Ei. Sä oot sun omat morat. Ai ei! Ei. Mä halunnut tämän. Ai! Ottakaa mun auto. Miks et sä päästä napista irti? I'm channeling my inner mechquake. Vittu. Minä hain sen satana viime. Vittu! Haeks sä sen nyt? Hae moral. Ei satana! Hyvin haettiin. Näin se morataan vittu. Kuin vaikee tää on? Se on